elokuvan tulevaisuus ei näytä hyvältä, koska koko Suomen tapaisessa maassa koko se rikkaus, mikä on aina kuulunut maahantuontiin. Aikaisemmin tänne tuotiin italialaisia, ranskalaisia elokuvia, paljon tuotiin venäläisiä elokuvia. Sellaista ei ole nähty vuosikymmeneen Suomessa. Ei edes venäläistä, vaikka on naapuri, ei ruotsalaisiakaan elokuvia tuoda. Siis tämä on aivan köyhtynyt tämmöiseen niin kuin kolmannen maailman tyyppiseen vastaanottotilanteeseen, että mitä amerikkalaisissa elokuvatoimistossa päätetään, että levitetään, niin se on sitten se ainoa kama, ja sitä sitten se on semmoista pelkkää kulutuslenkkimakkaraa, jota katsoo henkisesti köyhtynyt katsojakunta, joka ei koskaan tietysti ole nähnytkään semmoista parempaa elokuvakulttuurin muotoa, mutta siis mä en itse muista milloin viimeksi olisin nähnyt kiinnostavan uuden elokuvan Suomen ohjelmistossa. Siis kyllähän maailmalla tehdään kiinnostavia elokuvia, mutta Suomen tapaiseen maahan ei tule. Ja tämä on kauhean järkyttävä muutos siksi, että Suomi oli elokuvan asiassa sivistysmaa. Siis tänne 70-luvulla aina sanottiin, että ranskalaisen Robert Bressonin elokuvat tuottivat enemmän rahaa Helsingissä kuin Pariisissa. Et se siis ilmaisee sen idean kyllä aika tarkkaan, että siinä on menty taaksepäin ihan valtavasti. Siis elokuvakerhoja siis ei tietenkään ole enää, ja elokuvaesitys televisiossa on aivan varjo siitä, mitä se oli parempina aikoina. Niin eihän tästä summaksi saa mitään muuta kuin sen, että ollaan aika lähellä tuollaista koko jutun hiipumista, että siis voidaan muistella elokuvaa menneenä asiana, ellei sitten olisi festivaaleja. Mutta mun mielestä ne ei riitä. Siis vaikka tämä on hieno asia, että meillä on tämä Sodankylän festivaali, mutta tämä on 5 päivää vuodessa ja sitten on 360 muuta olemassa. Siis yleisön vaikutusmahdollisuus on suunnilleen nolla. Siis, ja kun ottaa Suomen tommosen alistuneen ilmapiirin huomioon, niin eihän täällä siis missään asioissa isommissa poliittisissa kysymyksissä, vaikka tehdään minkälaisia vääryyksiä ja vaikka hallitus tekee kuinka idioottimaisia päätöksiä tai sitten tapahtuu tommosia korkealla tasolla valtavia rahansiirtoja kansalta pääomapiireille, niin koska sekään ei herätä minkäänlaista liikehdintää ja vastalauseita ja protesteja tai saati sitten lakkoliikkeen tai muuten, niin miten sitten joku elokuvateatterin yleisö saattaisi reagoida tällaisessa tilanteessa? Se on vihoviimeinen valmiiksi vieraantunut porukka.